Ne olisi uskalla hypätä tommosesta noin 60 metrin loikasta. 3, 2, 1, olkaa parempia mene! ihmisiä kuin minä. Nämä GoPro-videot tulevat tosiaan meidän helvettiin YouTube-videojen lentokouluun. Sieltä löytyy linkki tonne YouTube-listauksen jostain, josta kaikki videot löytyy. Pistäkää sieltä sitten vaan tiukasti jakoon. Tää on mahtavaa kamaa. Mä oon editoinut tässä kohtaa 4 tuntia putkeen. Alkaa pikkuhiljaa kuulua päästä, että prii, mutta teidän vuoksi.